5, 4, 3, 2, 1. Men 30, vasen 4. 60. Nyppy ja oikee 4 yli. 40. Pitkä vasen 1 yli. 80. Nyppy ja lyhyt vasen 3. 100. Lyhyt vasen 4. 30. Vasen 2 yli. 60. Pitkä oikee 4 yli 2. Älä aukee. 30. Nyppy ja lyhyt oikee 6. 30. Lyhyt vasen 1 yli ja pitkä oikee 3 kirraa. Ja vasen 7. 30. Pitkä oikee 4. Yli 2. 60. Nyppy 20. Lyhyt oikee 6 pidä. Ja vasen 3 yli. 30. Oikee 7. 20. Pitkä vasen 6 kirraa lopussa 8. Hämää. 61. Nyppy ja oikee 5 yli. Oli nyppy ja oikee 5 yli. 40. Vasen 5 yli. 20. Lyhyt oikee 1 yli. Ja pitkä vasen 4 lopussa sumppu. Ja pitkä oikee 3. 30. Lyhyt vasen 1 yli. 100. Vasen 1. 80. Pikkunyppy 20, vasen 4, 160. Lyhyt oikee 1, 180. Lyhyt oikee 4. Oli lyhyt oikee 4, 100. Nyppy 80. Oikee 5, pidä. Eli 80, oikee 5, pidä. 30. Vasen 6, yli, 100. Oikee 6, alussa yli, 120. Lyhyt vasen 3 yli ja oikee 3, 100. Lyhyt vasen 4, 130. Nyppy 60. Nyppy 100, oikee 8 risteys terävä, 80. Pikkunyppy 20, vasen 6, 60, oikee 2 yli, jatkuu, lyhyt oikee 6, 40, vasen 2 ja nyppy, 180, lyhyt oikee 4 yli, heittää, 220, nyppy hyppää, 50, nyppy 70. Nyppy 180. Lyhyt oikee 4 yli. 40. Oli lyhyt oikee 4 yli. 40. Nyppy ja vasen 6. 70. Vasen 7 yli. 80. Lyhyt oikee 2. 70. Nyppy 80. Pikku nyppy 40. Pirun pitkä oikee 7. Terävä. Aukee. Ja lyhyt vasen 5 yli ja nyppy 130. Nyppy hyppää 100. Pikku nyppy 30, lyhyt oikee 2. Jatkuu, lyhyt oikee 4 yli, hyppää sido. Jatkuu oikee 2, 60. Lyhyt oikee 2, 80. Lyhyt oikee 2 yli, 20. Pitkä vasen 7, loiva alku. 50. Lyhyt oikee 5 yli. 80. Ja 3. Lyhyt oikee 7 risteys terävä isolle. 500. Oho. Tuplapaikka. Vasen 3. Oli vasen 3, 40. Oikee 3, 50. Vasen 3, pidä. Ja piru pitkä oikee 4. Lopussa nyppy. 100.
Oikein 5 lopussa yli, pidä. Oli oikein 5 lopussa yli, pidä. Ja vasen 3, 100. Vasen 2 yli, 120. Huomio lyhyt, vasen 5 yli, jatkuu 30. Vasen 7 risteys, terävä. 60. Lyhyt vasen 2 ja lyhyt oikee 5. Jatkuu, pitkä oikee 6, kirraa lopussa. 30. Pitkä vasen 8 yli. Jatkuu 20. Lyhyt vasen 5, 40. Oikee 1 yli, hyppää 20. Nyppy 50, lyhyt oikee 5. 80. Nyppy 30, vasen 6, hämää. 30. Oikee 5, 70. Lyhyt oikee 4, 140. Nyppy 150. Oikee 2, 50. Huomio, vasen 5, kirraa nypyltä kutoseksi, heittää. 30. Oikee 6, hämää, kirra. 80. Lyhyt vasen 2 ja oikee 1 yli. 50. Huomio, nypyltä pitkä oikee 8, kirraa lopussa, älä pidä. Ja pitkä vasen 9, hämää. 30. Oikee 5, 40. Nyppy 20, vasen 9, terävä, hämää. 20. Lyhyt oikee 7, älä. 40. Lyhyt oikee 4 ja lyhyt vasen 3. Ja oikee 4. 50. Lyhyt vasen 3 yli. 50.